Sisäyspoliisi pidätti 22-vuotiaan Mahsa Aminin, kurdi nimeltään Jinan, viime viikon tiistaina. Syy pidätykselle oli hijabiin liittyvän pukeutumissäännön rikkominen. Jina pahoinpideltiin niin, että hän vaipui pidätyksen jälkeen sairaalasta koomaan ja menehtyi. Iranissa laki määrittelee, miten naisten tulisi pukeutua. Muistan, kun kävin itse Iranissa, olin vielä lapsi. En ymmärtänyt huivin tarkoitusta. On pyritty rajoittamaan patriarkaalisin keinoin jo vuosituhansien ajan erilaisilla این اقتصاد دستوری برای این هوای آلوده برای ولیعصر و درختای فرسوده برای پیروز و احتمال انقراضش برای سگ‌های بیگناه ممنوعه برای گریه ها برای روزهای حساب و بیخوابی برای مرگ میهن آبادی برای دختری که آرزو داشت پسر بود برای زن زندگی آزادی برای آزادی برای آزادی olla täällä paikalla tänään. Olen itse tehnyt vuosikausia töitä teidän kanssanne, jotka olette tänne Suomeen muuttaneet, ja mulle tämä on erityisen koskettava ja liikuttava asia. On järkyttävää, että yhä tänäkin päivänä ympäri maailmaa naisten itsemääräämisoikeutta ja liikkumatilaa rajoitetaan ja kontrolloidaan. Erilaiset konservatiiviset ja fundamentalistiset yhteisöt haluavat käyttää valtaa asettamalla kieltoja ja sääntöjä naisille heidän siveytensä suojeluun tai muuhun epämääräisen keksityn tekosyyn perusteella. Samanaikaisesti näitä sääntöjä, kieltoja ja rajoituksia valvottaessa naisten turvallisuutta, heidän elintilansa ja ihmisoikeuksiaan kavennetaan olemattomiin. Pahimmillaan, kuten Mahsa Aminin kohdalla, heiltä viedään terveys tai henki. Pukeutumissäännön rikkominen ei oikeuta kenenkään pahoinpitelyyn, saati kuoleman tuottamiseen. Jokaisella ihmisellä on oikeus päättää itseään koskevista asioista. Jokaisen ihmisen ihmisoikeus on ilmaista itseään pukeutumalla haluamallaan tavalla ja määrätä oman kehonsa koskemattomuudesta sekä omista rajoistaan. Olen ylpeä niistä rohkeista naisista, jotka Iranissa ja ympäri maailmaa ovat nousseet taistelemaan ihmisarvonsa puolesta. Haluan osoittaa tukeni Iranin naisille, taistella heidän rinnallaan. Haluan tukea kaikkia heitä, jotka sukupuolensa tähden joutuvat asemaan, jossa heiltä viedään ihmisoikeudet ja osoitetaan ahdas rooli sekä määrätään sen merkkinä pukeutumaan ja käyttäytymään tavoilla, joita he eivät itse saa valita. Tämä maailma kaipaa välittämistä, näiden raakalaismaisten vääryyksien korjaamista ja tekoja, joilla kaikkien ihmisten yhtäläiset ihmisoikeudet turvataan. Taistellaan yhdessä naisina ja ihmisinä ihmisoikeuksien ja naisten oikeuksien puolesta nyt ja aina. Kiitos.